Lappukiri alkaa! Lappukiri! Aloitellaan tälle kevyesti vaan. Meneekö edes 400 kaloria rikki? Kyllä tässä sellainen pieni hiki tulee ihan kivasti. Onhan tässä monta eri tasovaihtoehtoa. Tällä nyt kokeillaan. Pulssi saisi nousta korkeintaan tohon, mitä mä laskin 150 maksimissaan. Ei ole vielä noussut. Tää tällaista. Mikäs tässä on kiva golfia seurata samalla telkasta ja näin. Hiki tulee, se on pääasia. Kohta suihkuu ja näin. Menihän se 400 rikki. Joo. Tällä kevyt aloitus. Kevyt aloitus poljentotestaus. Yli 400 kaloria tossa. Tän mukaan palo. Puolessa tunnissa. Joo. Olisiko se tässä? Ei nyt liikoja poljeta ekalla kerralla. Mut joo. 5/5, kyllä tässä hiki tulee. Tällä pieni puolen tunnin alkutestaus. Että näin. Nyt suihkuu. Joo, nyt on suihkussa käyty. Hikee pukkaa vielä kiiparta ajettu ja näin. Joo, sieltä tuli jo sähköpostia, että palkkalaskelmakin ilmestynyt näköjään. Joku aina huomenna maksaa sitten viimeisen taskurahan, saatana. Mut nyt laitetaan ihmiset iltapalaa tästä tulemaan jo. Iltapalaa, et tullut tänään paljon syötyykään. Nyt laitetaan tästä näitä herkkuja. Kot, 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 kot. Kerran on tuli otettu eilen jo sulamaani. Otamme siitä vähän herkkujen herkku. Saataisko me ne tänne? Noin, onko nämä jo sulanut? Marinaadia ei syödä niin kuin eräät. Vaikka sehän syötävää onkin. Sitä nyt ei syödä. Joo, pistetään siitä vähän tunniksi muhimaan. Tulee taas rapsakkaa. Tulee taas rapsakkaa, vaikka kääntelee kerran, niin saadaan noista nahoista sellaista syötävää. Joo, siinä on sellainen kiva iltapala. Sopivan ravitseva. Ja salaattia tuolta päälle, kaalisalaattia. Noin. Siinähän ne on hienosti. Hienosti siinä rivissä. Sitä karrimaustetta vähän sinne löydetään jostain. Tosta vähän karrimaustetta. Vittu kun nää on paskoja nää korkit näissä. Kun ne pysy kiinni. Jos
No vähän saatais tosta maustetta päälle. Loivalla kädellä. Joo, se riittää. Sitten laitetaan vielä siihen tällaista chilimaustetta. Chilijauhetta vähän. Suoli toimii hyvin taas, kun tämän vetää iltapalaksi huiviin. Joo, ei muuta kuuniin. Tommonen 200 astetta ja tunnin se saa siellä muhia. Kattoo nyt, ettei nyt ihan palaa, vaikka kääntää kertaalleen noin. Niin tulee siitä nahasta sitten hyvää. Siinä ei joku vettä tossa. Joo. Sitten tehdään salaattikin valmiiksi. Salaattitarpeetkin tossa varttuu. Siinä on vähän sitä kuolia. Kuolia on siellä. Sitten laitetaan täältä tätä vahvaa omatonta kastiketta. Siinäkin on chiliä. Noin. On hyvä. Ja vähän valkosipuli feeliksiä tosta vielä. Noin. Hyvää makua. Sitten tosta vielä vähän tommosta sekaa. Huomenna alkaa taas sitten varmaan nestepaasto. Perinteinen perjantai. Oho, no nyt meni vähän liikaa, ei noin paljon laitettu. Siitä joo. Salaattia. On hyvää. On. On. Sopivasti potkua. Ja vielä syödä. Illalla vasta. Sitten täältä. Tänään ei tullut vielä maistettuakaan tätä herkkua. Tätä herkkujuomaa. Eli hunaja, omenaviinietikkaa, Sodastreamin kuplajuomaa. Tämä on ihmiset kuin omenasiideri ja tästä lähtee. Ai ai, on muuten hyvää. Siinä on suunnilleen, olisiko desilitra tällaisessa pullossa, nyt omenaviinietikka on just sopiva suhde. Tulee ihan kuin siideriä. On raikasta. Siitä lisää kuplajuomaa. Ja tällaista iltapalaa Laslo vetää tässä nyt tänään. Ja nyt täytyy mennä noin tunti joo, katsellaan noin, ettei ne pala. Kello on vasta ton verran. Niitä voi syödä illalla sitten vaikka kylmiltäkin. Ei oo niin nökö nuukaa. Nyt katsomaan golfia, sieltä tulee golfia, koska Ilonen on siellä kentällä. Näin, että näihin golf-olympiatunnelmiin. Hyvää illan jatkoa kaikille!